pääsisin, mitä tarvitsee. Eikö reissulla jo? Täällä näkyy kama auto täällä. Saksikkuja huuto alkoi, nythän päästiin vauhtiin. Täällä on kuitenkin final countdown, tiimaksina tulee. Kuitenkin on täällä savukoneet ja valot ja systeemit. Soita jos se paranoin, joka paikassa kuulee. Inkorena sekin kyllä lähtee. No niin, siis on tämän päivän. Tämä jättilä takana on tuhat keikkaa ilman promotoreita. Levi mokuleita, keikkaa busseja, auton tuleja. Härmä jättilä takana on tuhat keikkaa ilman busseja. On mukava mennä kotia ja siellä nukkua. Samalla silmillä ajettu on monet kerrat. Kaffia, että silmä pysyy auki. Kaffia, että silmä pysyy auki.